Niinkö meinasit? Oi! Hereillä Eija. Kummalla jäi käsi? Mene päälle! Ylös nousta! Merita! Käänny, suoja. Jatka matosta. Suojaa ja kaula. Se oli se hakas aloitus. Kuristaa! Nytkö tulee kuristus? Näet sä minkälainen muistarissa? Joo. Hyvät piikset. Mitäs temppusta teet? Vettiköhän se suoraan Ei paikalle. Hän teki kasvua. Vetu. Mies tarvitse. Niin, se taisi lähteä. Oli se vasta jo kamaa. Eija rennosti. Ei toi. Hae niitä omia liikkeitä. Nyt liikkuu hyvin. Joo. Pyyhkäsi tempussa. Eija, sä tuot nyt koko ajan perässä. Loppuun asti viety. Pyyhkäsi. Hyvä Eija. Coachi. Merita. Coachi Kari. Hyvä Eija, hyvä. Jatka, kuristaa! Suoja. Kuristaa. Merita. Pyyhkäsi välissä. Jatka, ootte taistelu. Luetaan vaan Eija. Omaa liikettä Eija. Älä tuu perässä. Pyyhkäsi. Eija rennosti Valmistaa. vaan. Lähde itse viemään. Älä mene perässä. Sopiiko mennä yöhön? Tähän päiväksi. Hyvä Eija. Suojaa! Kuristaa. Suoja. Hyvä. Eija, omaa liikettä vaan. Lähde vetämään. Lähde vetää Eija. Taistuu No niin, juu. Idarille! Hyvä Eija. Pyyhkäsi. Rennon käsi. Joo. Joo. Hyvä Eija. Heitä! Hyvä. Matto veto. Suoja. Hyvä Merita. Lähde taas Eija vaan vetää. Se menee hyvin. Jatkaa. Mene nyt töitä. Päälle. Otte taistelemaan. Hyvä. Liiku Eija. Jatka sama tyyli. Suoja. Mahalle. Päälle. Mahalle. Päälle. Joo. Mahalle. Noniin. Aha. Pyöritä. Hyvä. Varo kuristaa. Älä anta toi. Joo. Hyvä. Älä anta ristiin. Hyvä. Älä anta toi. Hyvä Eija. Hyvä. Just noin Eija vaan. Varovasti Painostamaan. makus. Niin menee. Lähde Jatka, ohittaa. otte taistelu. Nyt painotta lisää. Rennon käsi. Joo, liikettä. Ootko koutsi? Hyvä Eija. Voi. Suoja. Kurista. Jatka matkaa. Suoja. Jatkaa. Suoja. Merita. Älä lähtee mukaan mattoon. Jos hän menee mattoon, niin pysy. Liikettä Eija. Lähde vetää sinne omaan suuntaan. Ote taistelemaan. Joo, hyvä. Ykkösen. Joo, hyvä. Jatkaa. Noniin Eija. Joo. Ite. Meritä yrityksiä. Terävämmin Eija. Joo. Nyt sieltä jalka! Noniin. Joo. Jatkaa. Suoja. Pyöritä matossa. Suoja. Pyöritä Ota sitontaa. käsi kiinni kontrollia, ettei lähde. Minuutti 15 jäljellä. Jaksaa. Eija nyt painetta. On tappiolla. Pitää saada sido pois.
Päälle vaan Eija. Heti Taistelemaan! Älä luu! Noniin. Taistelemaan! Kato, Tää Eija. ristiluotteja. Joo. Jatka matosta, jatka! Merita, jatka, pyöritä, hyvä! Jatka! Pisti 3 sekkaa Eija. Älä jää nyt pyörimään matossa, nyt lähdet hakemaan. Tarvit Jukon. Merita, jatka matosta. Nyt vaan töitä. Töitä, päälle. Ahista. Taistelemaan! Ahista. Pyyhkäise tempussa! Joo. Mennä vaan! Mene. Kyllä. Oi voi! Joo, hae kuristusta. Ylös! Nousta ylös! Vasta käydä ylös! Merita, 30 sekkaa! 32 sekkaa Eija. Ei nyt pitää painostaa. Nyt ei kaikki taida mitään. Ei mitään! Painavaa! Päälle. Ahista. Noniin. Lähde viemään. Jaksa! Lähde viemään. Mennä vaan! Töitä. Jatka Merita! Oma suunta. Merita, jatka! Joo. Itse! Kokeile, yritys! Joo. Ei! Jukko valkosi! Hyvä! Ei punaiselle! Joo. Punaiselle. Ei punaiselle se on. Vasta heitot. Sulle tuli Eija. Ei, se on ihan väärin. Tuomari. Nyt hereillä 4 sekkaa. Vai? Yksi tekee sen vaihtaa suuntaan ja toinen tuli kylään. Hän vaihtaa suuntaan. Yes! Eija, nyt hereillä! Yes! Hyvä Eija. Vähän kuivan. Ainakin oli tunnelma. No, tuomarin vika. Ei mitään voi sanoa.